Ja siellä toista puolen aikaa BK aloittaa samalla miehistöllä kuin ottelunkin, eli Säkkinen, Henriksson, Karlsson, Skypa, Rönnberg, Roos. IFK:lla vastaavasti Knopinski, Rolo, Repä, Akström, Meinander. Ja nyt myös 2 sekuntia oli tuota ulosajoa jäljellä, niin kuudenneksi kenttäpelaajaksi Andreud. Eli tasamiehistöin jatketaan. BK on hieman nostanut nyt puolustustaan tuohon selkeästi ylöspäin. Katsotaan mitä lääkkeitä IFK löytää. Ainakin siinä kovasti lähdetään ristiajoa tekemään kiertoja ja nyt nousee sitten käsi pystyyn ja sitten tästä vihelletään myös Andreudille päälle ajo. Joten näin BK pääsee sitten ensimmäisen kerran hyökkäämään ottelun toisella puoliajalla. Siinä jälleen Niko Rönnbergia hieman kaltoon kohdeltiin, mutta mies näyttää olevan vallan mainiosti pelikunnossa. Pienellä kierrolla haettiin hyvin paikkaa. Lopun perin sitten sentteri Igor Skiballe ja siinä vaikka Börjes hyvin torjuukin, niin puolustaja puolusti siellä alueen sisäpuolella ja näin sitten Sebastian Säkkinen. Ja vaikka muuten ei nyt Säkkisellä ole ihan ollut veto kohdallaan, mutta rankkareissa hän on ollut kyllä täysin erehtymätön ja näin on edelleenkin Säkkisen 5. maali tähän otteluun ja BK on 17. Ja BK uudemman kerran, IFK siis uudemman kerran ja BK tosiaan hieman nostaa kyllä tuolta puolustustaan. Ja katsotaan nyt mitä se menee aika lailla poikittain juoksuksi nyt vaan tuo IFK hyökkäys ja samoin passiivista peliä ja näin on sitten Rui Rolo pakotettu tuollaiseen ratkaisuun ja siinä ei Miksu Heinosella ollut ongelmia ja nyt Henrikssonin syöttö Säkkiselle laitaan hieman epäonnistuu ja IFK pääsee yrittämään uudemman kerran kavennusta. Hyvin kuitenkin tuntuu nyt sitten purevan tuo BK pieni puolustusmuutos, eli siinä selkeästi kakkoset nousevat ylöspäin ja samoin myös keskustattaja Karlsson. Nyt kuitenkin Rui Rolo onnistuu siinä ohittamaan 2 miestä ja tekee maalin ja toiseen päähän on nopeasti sitten Igor Skiballa jo paikka, mutta hän epäonnistuu tuossa ja näin ero säilyy sitten 1 maalissa. Tämä on kyllä tuo BK:n tavaramerkki, nopeat vastahyökkäykset, mutta tässä ottelussa ei vielä tuo prosentti ole, onnistumisprosentti ei ole noussut oikein normaalille tasolle. Eli hieman ehkä ei ollut ratkaisuissa täysfokus ja sitten myös on tuo IFK-maalivahti Martin Börjes ollut erinomainen, miten käy nyt sitten kun Niko Rönnberg pääsee läpi. Niko huiputtaa siinä Börjesen ja siirtää BK:n 18-16 johtoon. Toisessa päässä Rui Rolo siinä sitten Igor Skiban kanssa. IFK vapaaheitolla jatketaan. Wood, Hagström ja Rolo pyörittävät nyt peliä. Pientä paikanvaihtokiertoa ja sieltä Knopinski saa hyvän vetopaikan, mutta nyt on Mikael Heinonen laittanut luukut kiinni toisen puolen aluksi. Ja nyt siellä hieman Niko Rönnberg ihmetteli, eikö häntä rikottu, ei tuomariston mukaan ja näin sitten saadaan pallo IFK:lle ja se säilyy vielä IFK:lla ja nyt sitten on näköjään hieman hurlum hei vaihe joka suuntaan ennen kuin Rolo ottaa pallon rauhallisesti haltuun ja aloittaa uudemman kerran sitten IFK:n hyökkäyksen rakentelun.
Mitään kiirettähän IFK:lla ei vielä ole, eikä tarvitse ryhtyä minkäänlaisiin hölmöihin ratkaisuihin, koska aikaa on se 25 minuuttia, eroa 2 maalia. Mutta jotain on keksittävä. Jälleen on passiivista pelistä käsi pystyssä ja nyt se vihellys siitä tulee näin. Eli kyllä BK on selvästi nyt laittanut puolustustaan tiiviimmäksi ja toiseen päähän sitten Niko Rönnberg. Ja häntä sitten rikkoo tässä tilanteessa Nikolas Reenpää ja hänelle 2 minuutin ulosajo. Näin sitten PK ylivoimaa ja samalla G. Rönnberg ottaa Heinosen maalista vaihtoon ja 7 hyökätään 5 vastaan nyt. Siinä oli kyllä Jesper Svensson erittäin lähellä katkoa. Mutta näin Niko Rönnberg pääsee tuosta 7 metrin viivalta heittämään, niin siinä ei kyllä paljon maalivahdilla mahdollisuuksia ole ja näin. Ja BK siirtyy ensimmäisen kerran 3 maalin johtoon tässä ottelussa, kun toista puolen aikaa on pelattu 6 minuuttia ja 15 sekuntia. IFK rangaistusta vielä jäljellä minuutti 10 ja tässä vaiheessa varmasti järkiratkaisu on tuo IFK-valmentaja Grinisinin tekemä ratkaisu eli aikalisän ottaminen, koska tuo BK on muuttunut puolustusmuoto aiheutti kyllä selviä ongelmia IFK:n hyökkäykselle. Nyt sitten Grinisin täytyy saada joukkonsa järjestymään ja sikäli mikäli jos IFK haluaa tässä pelissä mukana pysyä. Näin on aikalisä käytetty ja katsotaan millaiset madon luvut. Rosti sai IFK:lle luettua. G. Rönnbergillä parempi tilanne, koska joukkuehan on tässä vaiheessa erinomaisesti saanut toisen puolen käyntiin ja puolustuksen pitämään. Mutta mitään ei todellakaan ole vielä ratkaistu, vaan ottelua on jäljellä vaikka kuinka ja paljon. Ja näin vihelletään Grönmarkin virhe päälle ajo viivalla ja sitten tuo vapaaheitto annettiin väärästä paikasta ja joudutaan palauttamaan. Näin ei nopea hyökkäys onnistunut. Vielä on kuitenkin puoli minuuttia BK:lla aikaa hyökätä ylivoimalla ja tällä hetkellä se tekee sitä 2 miehen ylivoimalla, kun maalivahti on jälleen vaihdossa. Tuosta Niko Rönnberg ei päässyt keskellä läpi, nyt Jonathan Ekman pelaa laitaan, ei onnistu ja Jesper Svensson tolppaa varmaan. Tolopasta pallosyvrästä yli, ei aivan onnistunut tuossa kaventamaan lukuja 19-17, vaan edelleen 3 maalin ero. Tässä samalla myös sitten IFK:sta tuli täysilukuinen. Ja samoin myös BK siirtyy pelaamaan jälleen normisti 6 hyökkääjällä. Heinonen maaliin takaisin. Ja Jack Karlsson pyörittää peliä Ekman ja Rönnbergiltä veto suuntautuu yli. Ja IFK vuorostaan yrittämään maalintekoa siinä Rolo Viktor Grönmark ja siitä Grönmark onnistuu kaventamaan luvut 19-17. Ja Karlsson ohjaa nyt PK:n pelaajia oikeille paikoille ja sitten lähtee taas pallo liikkumaan siitä.
Säkkinen lähtee keskelle ja samoin siitä hyvä vetopaikka Ekmanille, mutta veto suuntautuu hieman alakulman ohi ja IFK pallo ja yrittämään kavennusta. 9 minuuttia toista puolen aikaa pelattu, 19-17 luvut. Siinä oikea-aikaisesti Henriksson nousi katkomaan ja samoin nyt sitten Niko Rönnberg ottaa pallon ja Karlsson avaa, löytää Säkkisen. Ja näin tämä akseli toimii nyt hienosti tässä ja tilanne 20-17. Nyt vuorostaan IFK ottaa maalivahdin pois ja lähtee hyökkäämään 7, pyrkii täten pitämään IFK-puolustuksen alhaalla, mutta siinä Rui Rolo hieman pomputtelee palloa, tekninen virhe ja Niko Rönnberg kuittaa välittömästi toiseen päähän ja näin. Ero 4 maaliin ensimmäisen kerran tämän ottelun aikana, eli 21-17 ja Rostislav Krinisin on pakotettu ottamaan IFK:n 3. aikalisä. Tosiaan tuo BK on muuttunut puolustusmuoto ja malli on ollut nyt täyttä myrkkyä IFK:lle tässä toisen puolen alkuminuuteilla. Ja pari teknistä virhettä vielä siihen päälle, niin näin sitten sitä eroa onkin 1-2 yllättäen tuo 4 maalia. Mutta edelleenkin otteluaikaa on vielä reilusti jäljellä ja mitään ei ole ratkennut. Sieltä IFK ainakin sen verran tulee muutoksia, että Christian Jansson tulee IFK:lta kentälle. Ja 7 jatketaan hyökkäämistä. Ja nyt kun siellä 2 sentteriä on, niin se tosiaan hieman vaikeuttaa, eli sieltä ei niin helposti ole mahdollisuus nousta puolustuskasta ylös. Toisaalta tällaista teknisen virheiden jälkeen niin siinä ei paljon muuta kuin Akseli Karlsson, Säkkinen ja 22-17. On tosiaan hieman 2 teräinen miekka tuo maalivahdin poisotto. Se tuossa jo aiemminkin todennut, se vaatii sen, että oma hyökkäys on saatava päättymään maalintekoyritykseen. Palloa ei saa tuossa menettää teknisen virheen johdosta, koska silloin se tulee se kuitti saman tien omaan päätyyn. Tässä jälleen harhasyöttö, jonka Niko Rönnberg katkaisee ja pistää pallon maaliin. Ja näin eroa onkin jo 6 maalia. Ja nyt kyllä alkaa IFK:lta näyttämään hieman synkälle, eli vaikeat vaiheet. Nyt pitäisi tosiaan jotain keksiä ja nyt palataankin takaisin siihen, että pelataan 6. Börjes maaliin. Mutta jollain pitäisi nyt pystyä tuo BK puolustusmuuri murtamaan. Siinä on Oskari Suopajärvi ensimmäisiä kertoja nyt tässä pelissä kentällä. Vasemman pakin paikalla yrittää siitä, mutta oi, siinä hieman vaikutti läheltä Henrikssonilla, että olisi ollut jalkakamppi, mutta vapaaheitolla jatketaan ja ei myöskään Suopajärvi onneksi satuttanut itseään. Nyt sentteriä siinä haettiin, mutta Grönmark ei palloa saanut haltuun ja sieltä Miska Henriksson löytää hienosti Igor Skiban keskeltä kenttää vapaana ja tilanne 24-17. Ja kyllä tässä nyt hieman vaikuttaa sille, että BK on tekemässä pesäeroa nyt.
Ja näin IFK sitten pyörittää tuossa takana palloa. Välittömästi oikea-aikaisesti jälleen Miska Henriksson nousee ylös siihen ja katkaisee Suopajärven kulun. Ja kun ei miehellä ole vauhtia ole siinä, niin ei sitä oikein pääse vetämään ainakaan mitenkään vaarallisesti. Ja näin jälleen vuorossa mahdollinen passiivinen peli. Sieltä Christian Jansson kuitenkin murtautuu vanhasta muistista. Ohittaa puolustuksen ja kaventaa luvut 24-18. Eli se vaatii nyt sen, että nyt IFK pitää laittaa luukut kiinni ja saada omat hyökkäyksensä päättymään aina maalintekoyritykseen, koska nopeilla vastahyökkäyksillähän BK tuon eron on nyt tällä hetkellä tuohon 6 maaliin rakentanut. Nyt Niko Rönnberg, Jonathan Ekman kaksikko ja siinä tekninen virhe ja se pallo IFKlle. Ja näin IFK pääsee vastahyökkäykseen. Suopajärvi tulee ja tekee suoraviivaisen kovan ratkaisun. Kaventaa luvut 24-19. Eli ei tuossa vielä BK:llakaan varaa teknisiä virheitä on liiemmälti alkaa viljelemään. Koska nopeasti kuitti tulee sinne omaan päähänkin. No toki tietenkin siinä Ekman ja sitten Säkkinen ja Säkkinen lähtee roikottamaan, mutta laidasta ei ole nyt ollut Säkkisen päivä tänään, vaan Börjes on pystynyt siitä hyvin peittämään. Ja nyt Viktor Grönmark nopea ratkaisu siinä, Miksu Heinonen ottaa tuon kiinni ja nyt sitten Rönnberg ja Roos, mutta ei ole oikein nyt näissä läpiajoissa ehkä se täysi fokus päällä, koska tämäkin veto yläriman kautta ja siinä sitten vielä Meinander nappasi riparin ja nyt on mahdollisuus IFK:lla päästä jälleen 4 maalin päähän. Suopajärvi, Hagström, Jansson. Ja Jansson hakee sentteriä ja nyt siitä tulee Igor Skiballe 2 minuutin ulosajo siitä jo aikaisemmin. Oli miestä huomautettu, että vastustajan ryijyssä ei saa roikkua ja nyt siitä sitten sen seurauksena 2 minuutin ulosajo. Ja IFK pääsee mies yli voimalla kavennosta nyt yrittämään. Reipas 14 minuuttia otteluaikaa jäljellä, 5 maalia eroa ja nyt sinne viivalle hieman siinä koitti Jansson tuputtaa turhaakin jo liian aikaisessa vaiheessa kenties palloa ja sen puolustus hoiti hienosti ja näin pääsee hyökkäämään. Ja nyt ensimmäistä kertaa kentälle tässä ottelussa myös Linus Sjöman. Sjömanin veljekset siellä samaan aikaan. Kuin vanhoina hyvinä aikoina. Niko Rönnberg, Jonathan Ekman ja Kasson pyörittää siellä. Käsi nousee tuomarilla ylös. Eli taas alkaa olla rajoitettu määrä syöttöjä. Ja tässä tilanteessa tuomitaan Christian Janssonille 2 minuutin ulosajo. Jansson ei aivan sitä samaa mieltä ole, mutta siinä on ihan turha sitä alkaa pulputtamaan, kun tuomari on nyt päätöksen tehnyt ja tällä jatketaan. Eli molemmilla joukkueilla nyt 1 mies ulosajettuna. Ja siitä nyt BK sitten pyrkii rakentamaan, mutta ei onnistu, vaan pallo menee ohi kentän rajoista. Eli IFK on sivurajalla, jatketaan ja vuorostaan Heinonen maali ja Börjes pois ja tehdään vaihto 6-5. 15 sekuntia vielä BK-rangastosta jäljellä, eli IFK:lla vielä hetki aikaa tehdä ylivoimalla tässä ratkaisu. Ruirolo, Hagström ja viivalle. Ja nyt Viktor Grönmark onnistuu ohittamaan Heinosen
ja kaventaa luvut 24-20. Samalla kuitenkin BK myös sitten täysilukuiseksi. IFK:lla vielä vajaa minuutti rangaistusta jäljellä. Ja 6 mennään, eli nyt ei Gea. Ja sieltä sitten Robin Shermania tavoiteltiin viivalta. Viktor Grönmark, isot miehet siinä vastakkain. Ja näin nousi käsi pystyyn. Hyvin löytää Niko Linus Shermanin laidasta ja Sherman roikottaa Börjesin yli ja tekee tilanteeksi 25-20, kun 11,5 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Nyt tosiaan alkaa olemaan sitten IFK:lla ne viimeiset etsikkoajat. Oma pää on laitettava kiinni ja hyökkäyksessä on saatava tehoja aikaan. Jos se vielä haluaa taistella todellakin tästä Suomen Cupin mestaruudesta. Sieltä Suopajärvi nousee korkealle, mutta veto lähtee kuitenkin ohi. Suuntautuu, ei voi mitään sieltä. Toiseen päähän Rönnberg nopeasti löytää Robin Shermanin viivalta ja näin ero jälleen 6 maalissa. Tässä vaiheessa kohta alkaa sitten tulemaan jo myös IFK:lle kiire. Toki vielä 10 minuutissa reilussa niin ehtii tekemään vaikka kuinka jo paljon aikaa ja eroa kaventamaan, mutta se tosiaan vaatii sen, että enää ei BK pitäisi pystyä oikein maalaamaan ja varsinkaan mitään nopeita tekemään. Siitä Rui Rollo tekee tuon ratkaisun. Ja näytetään hieman BK-puolustuksesta, että olisiko siinä kaverilla ollut liikaa askelia. Ei ollut. Tilanne 26-21. Ja tasan 10 minuuttia jäljellä otteluaikaa. Siinä hieman arvottiin, laitetaanko 6 miestä kentälle tai 7 mies kentälle. Ei, vaan Heinonen menee maaliin takaisin odottelemaan. Nyt pelattiin Säkkiselle paikkaa ja nyt ei enää epäonnistu Sebastian Säkkinen laidastakaan, vaan tekee PK:n 27. maalin ja se oli myös Säkkisen 7. osuma tähän peliin miehelle itsellekin. IFK Jesper Svensson siitä askel virheellä ja pallo nopeasti toiseen päähän ja nyt Säkkinen, ei nyt voida sanoa, että 100 varmasti, mutta kuitenkin varmasti pallo verkkoon 28-21 ja nyt se alkaa vaatimaan jo aikamoisia ihmettekoja IFK:n suunnalta, jos se vielä mielii nousta voittoon tai edes tässähän riittää tietenkin tasapeliinkin nouseminen varsinaisella otteluajalla. Sen jälkeen on sitten perinteisen Cupin tapaan jatkoajat vuorossa, mutta 7 maalia pitäisi ottaa kiinni ja 8,5 minuuttia aikaa. Ja nyt vielä Miksu Heinonen ottaa tuon torjunnan hienosti. Pois. Siinä saatiin blokattua tuo nopea hyökkäykseen lähtö. Mutta se ei nyt tällä hetkellä varmasti BK:ta niinkään haittaa, vaikka hyökkäys kestäisi hieman pitempään. Niko Rönnberg tulee ulos ja Alex Lignell sisälle. Siinä varmasti päävalmentaja Rönnberg katsoo, että nuorempi veli on nyt ehkä jo tarpeeksi tähän otteluun uurastanut. Ja saa huilata viimeiset 8 minuuttia. Ja nyt sitten siellä on Miska Henriksson vasenpakki. Käsi nousee pystyyn. Koitetaan syöttöä sentterille. Se jaloista katkeaa vaparilla. Jatketaan, mutta käsi on edelleen ylhäällä. Sehän ei sitten haitannut Oliver Nordlundia pätkääkään, vaan Nordlund purjehti siitä keskeltä hyvään vetopaikkaan. Ja siirsi näin BK on turvalliseen 8 maalin johtoon.
Vielä IFK yrittää sieltä Vili Leppänen laitaan ja 2 sentteriä. Akström pyrkii siinä Grönmarkia tavoittelemaan, ei onnistu. Kuitenkin vapaa heitto siinä tuloksena IFKlle. Andreud nousee ilmaan, löytää sen Viktor Grönmarkin siitä viivalta. Alex Lignell ei pysty estämään Grönmarkin vetoa ja näin IFK on 22. maali. Oli siinä ja nyt sitten maalitaan myös PK maalivahtia, eli hyvin tänä Final Four viikonloppuna erinomaisesti PK maalissa esiintynyt Mikael Heinonen pääsee myös lepäilemään tuonne penkin puolelle ja Fredrik Holmberg BK maaliin. Tämän Börjesin torjunnan jälkeen ribarissa Rui Rolo, mutta otti pallon haltuun maalivahden alueelta ja näin sitten BK vaparilla edelleen jatketaan. Pallo siis pysyy siellä PK:n hyökkäysalueella. Hyvin Miska Henriksson ja nyt sitten Oliver Nordlund kun pääsi kentälle, niin toinen erinomainen ratkaisu siinä. Eli 2 peräkkäistä hyökkäystä. Mies on päättänyt hyvin tehoin ja tilanne 30-22. Näin tänään IFK pyrkii vielä rakentamaan jonkunlaista vetopaikkaa, jälleen nousee tuomarin käsi. Ja tuo vetoblokin kautta, Andreudin vetoblokin kautta ohi, käsi edelleen pystyssä 3 syöttöä ja nyt sitten Rui Rolo alaveto ja se menee maaliin ja näin tilanne kavenee. Ja siellä sitten Rui Rolo ja Robin Sjöman jonkun asteista pientä kisailua. Tuleeko tästä nahkapäätös vai lähteekö kumpikaan ulos? Ei lähde. Ja tästä tulee sitten aikansa, kun Robin Sjöman siinä kommentoi, että miksi mitään ei tullut. Niin Sami Kinnari ei sitä sitten kuunnellut, vaan tuli varmasti jotain. Eli Sjömanille itselle 2 minuutin ulosajo. Vähän perinteiseen tapaan, eli aikaa kutakin ei kannata siinä suunnella. Ja sitten tulee toinen eli 2-minuuttinen siitä. Eli nyt se tulee vaihtopenkille, koska mitä ilmeisimmin siellä valmentaja Rönnberg antoi jotain tähän kommenttiin liittyvää ja ottelu. Valvoja Mikael Lindroos vihelsi tästä 2 minuutin ulosajon BK penkille. Eli tarkoittaa sitä, että 4 pelaajalla, kenttäpelaajalla plus maalivahdilla BK tulee nyt jatkamaan tässä. Nyt sitten vielä arvataan, että mikä on se pelaaja kautta kenelle se tulee se. Rangaistus ja että se saadaan tuonne taululle näkyville. Näin. Otteluaika on siis jäljellä 4.33 ja Sjömanin rangaistusta 1.56 ja nyt Andreas Rönnberg saamaan rangaistusta 2 minuuttia. Neljällä siis ja sieltä pelattiin laitaan paikka. Vili Leppänen ei pysty ohittamaan maaliin tullutta Fredrik Holmbergia, vaan Holmberg koppaa tuon yrityksen hienosti. Siinä sitten arvotaan ja Sebastian Säkkinen menee 5. kenttäpelaajaksi. Ja sangen rauhallisesti niin kuin tietysti kuuluukin tässä vaiheessa. Turha kiire pois. Pelataan niin kauan palloa kun tuomari antaa luvan ja sieltä Miska Henriksson näkee, että lupa mennä tuosta välistä ja tehdä BK on 31. maali. Toisessa päässä siinä ehkä oli jo
Olisi ehkä Uudillakin ollut itsellä mahdollisuus mennä. Laidasta yritettiin, mutta ei onnistunut. Uudemman kerran Uudia nyt onnistuu kaventamaan luvut 31-24, mutta kyllä tämä loppu nyt on enää pelkkää kosmetiikkaa. Pelaillaan nämä 3,5 minuuttia pois ja sitten BK saa nostaa 15 kerran Suomen Cupin voittopokaalia. IFK pysyi pelissä hyvin mukana tuossa toisen puoliajan alkuun, mutta kun BK tiivisti ja nosti puolustustaan, niin sen jälkeen eväät IFKlta yksinkertaisesti loppuivat ja tilanne se, että parempi joukkue sitten voittaa tällä kertaa, eli tässä pelissä paremmin pelaava ainakin. Ja nyt siitä päälle ajo vihelletään Ekmanille samalla kun BK:n jäähyt päättyivät. Joukkueet ovat täysin lukuisena. Vielä Rolo siellä pyrkii ajamaan. Samalla kun jo BK:n päävalmentaja Andreas Rönnberg kiittelee omiaan läpsäyttelemällä vaihtopenkillä olevan jengin läpi. Ja hyvä näin, 2 minuuttia otteluaikaa jäljellä ja tosiaan 7 maalia eroa ja Fredrik Holmberg ensimmäinen torjunta ja sitten tuossa ei Nikola Rempää ehkä saanut palloa aivan täysin haltuun, mutta maalitkin sieltä jo lähtee pois paikaltaan niin vauhdikkaasti siinä mies maalissa teki torjuntoja. Eli sieltä jopa tuo painolevyn kiinnitysruuvi puuttu irtosi ja se nyt kiinnitetään sitten paikalleen. Vaan sieltä nyt hallihuoltohenkilökuntaa jostain löytyy tähän näin. Ja tässä saadaan sinne pysymään. Eipä tällaistakaan ole, eli niin vauhdikkaasti polkaisi Holmberg siitä maalitolpasta, että ei pysynyt tolppa paikallaan. Nyt se kiristetään takaisin sitten sinne. Ja vielä tässä tällainen lievä katko ennen kuin saadaan ottelu päätökseen. Elikkä minuutti 45 jäljellä, 31-24 luvut ja BK:lla pallo. Vieläkö sitten joukkue himoitsee lisämaaleja? Kyllä sieltä Miska Henriksson, kun vasemman pakin paikalle pääsi, niin näytti, että taisi ehkä miestä useamminkin siinä käyttää. 32-24 ja nyt sitten Rui Rolo kaunistelee lukuja IFK:n osalta. Mutta viimeistä peliminuuttia aloitetaan aivan hetken kuluttua tämän vuoden Suomen Cupin finaalissa, eli juurikin nyt. Ja BK rauhallisesti pitää palloa. Luultavasti niin kauan kunnes siinä tuomaristolla nousee käsi pystyyn, ja se nyt ei välttämätöntä enää ole edes se, että no ei vaan sieltähän Oliver Nordlund vielä ajaa läpi, tekee maalin ja näin ehkä viimeinen hyökkäys tässä Cupin finaalissa on nyt sitten käynnissä, ainakin IFK:n osalta. Ja sitten tämä ottelun päättymisen jälkeen on vuorossa palkintoseremonia, että palkitaan ottelun paras pelaaja ja tietenkin sitten voittajajoukkue saa pokaali. Tuo Jesper Svensson tuossa teki maalin vielä 33-26 ja näin on ottelu päättynyt. Se on päättynyt BK:n voittoon. Ja näin tosiaan BK:lle 15 Suomen Cupin mestaruus. Edellinen mestaruus oli tuosta 2 vuoden takaa, eli kaudelta 21-22.
Ja sitten siinähän olikin 3 voiton putki BK:lla viime vuonna. Cox katkaisi sen putken ja nyt sitten BK jälleen mestariksi. Ja hetken kuluttua palkintojen jako ja palkinnot on jakamassa Käsipalloliiton puheenjohtaja Jari Laine sekä kilpailupäällikkö Taneli Tilikainen. Mitään suurempaa syväanalyysiä tässä tekemättä, niin tosiaan ottelu ratkesi nyt kyllä siihen toisen puolen ajan PK:n tiivistyneeseen puolustukseen. Ehkä siinä myös sitten hieman alkoi IFK:lta resurssit loppumaan, eli aika pienellä rajoitetulla rosterillahan siinä joukkue joutui tänään taistelemaan. Hyvin kyllä taisteli. Mutta ja näin. Ja näin, vaikka tuossa hieman Säkkistä kritisoinkin ottelun aikana, hän kuitenkin teki 8 maalia oli. Ja näin ollen hänet valittiin pelin parhaaksi pelaajaksi ja tässä tosiaan sitten IFK taisteli hienosti ja IFK:lla, kuten totesin, niin oli hieman tuo materiaali jäi rajalliseksi taistella aivan loppuun asti BK:ta vastaan, mutta hienon esityksen kuitenkin joukkue teki. Ei mitään hävettävää pois otettavaa, vaan todella voi ylpeästi ja hyvällä mielellä. Se oli jo hieno saavutus eilisen välierän voitto sisäseura Grankulaa vastaan. Ja nyt sitten hyvä taistelu finaalissa, mutta se ei vaan tällä kertaa nyt riittänyt, muuten aivan kuitenkin, kuten totesin, erittäin kelvollinen esitys ja joukkueessa mukana olivat Altti Kolkki, Viktor Grönmark, Christian Jansson, Emil Männikkö, Martin Börjes, Rui Rolo, Nikolas Renpää, Samuel Elmvik, Rufus Ekström, Vladimir Knopinski, Andre Ud, Oskar Ud, Viljo Ukkonen, Niklas Chiliakus, Oskari Suopajärvi, Kalle Alander, Oliver Kojo, Linus Svensson, Vili Leppänen, Jaabuk Meinander, Joel Hagström, Rodislav Grinisin, Robert Lindholm ja Roni Zetterborg. Managerina Ville Leppänen. Ja ja tästä sitten lähtee jokainen saa palkinnot. BK-joukkue jokaiselle miniatyyri pokaali muistoksi tästä finaalista. Ja BK:n joukkueessahan olivat tänään ja tällä kaudella Suomen Cupissa mukana